En tiedä, kuinka kauan siitä on ollut, kun olen unelmoinut suuresta seikkailusta. Niin. Ja olla kuin lohikäärmemestari Dain, joka taisteli niin rohkeasti suojellakseen jumalatar Althinaa. Seisokohan Dain tässä, ennen kuin aloitti oman seikkailunsa? Jonain päivänä, minä myös, toivon kuulevani tuulen kutsun. Joka kutsuu minua takaavuorten huippuihin saakka, jossa minun seikkailuni odottavat. En voi vain odottaa. Alex! Hoi, Alex! Missä sinä olet? Jaa, no hei Naa. Miten niin, Jaa? Missä sinä olet oikein ollut? Olen yrittänyt etsiä sinua kaikkialta. No, olisi pitänyt arvata, että olisit täällä. Anteeksi, Naal. Suuren lohikäärmen mestarin Dainin kunniaksi. Sinähän olet lapsesta saakka ylistänyt Dainia, eikö niin, Alex? En vain ymmärrä, kuinka jaksat töllöttää tuota kiveä. Meidän täytyy palata takaisin. Muistin juuri treenimme. Jos myöhästymme, luna pahastuu taatusti. Hei Alex! Tiesin, että olisit täällä. Arvaappa mitä? Se suuri jäälohkari, joka tukki valkoisen lohikäärmen luolan sisään käyntiä, on sulanut pois. Jos kiirehdimme, saatamme hiipiä suuren lohikäärmeen ohi. Siistiä eikö ookin? Tämä saattaa olla mahdollisuutemme löytää lohikäärmetimantteja, joita olemme kuulleet lohikäärmen mestareiden tarinoissa.